Resident Evil 5. Vittu kun näitä on. Siis näitä on ihan päättömästi. Täällä yhtä... Siis täältä... Tämä näyttää ihan samalta kuin suma huonoksilla, niitä neitsit aina jonossa. Nyt oli kyllä aika kova neitsi. Koska suma ei koske kuin neitsit. Mitä voi vittu. Sitä ei kiinnosta kuulla semmonen käytetty löysä. Löysä kaveri. Äkkiä lattaa. Oi oi oi, apua. Täällä ylhäällä. Autaa. Ihan vieressä, autaa. No niin. Vittu. Vittu me ollaan äijä. Jes, ja sain tuon vitu norsun tapettua. Hui vittu, että oli lähellä. Vittu mamelukke. Mamelukke. Vittu pulsnas 2,5 miljoonaa. Voi jumalauta. Mä en ymmärrä miten sakki repeilee, tää on minusta ihan uskomattoman paskaa tämä touhu tää. Minä tapoin sen! Sinäkin? Kyllä. Äijä! Äijä! Kuulet, sulla on joku huora kylässä. Äijä! Hui vittu, että niinku... Oli kyllä aika siis Karska päivä. On tyttö. Carmen kuka Electra, kirku? Kumpaa sukupuolta se nyt on? Ai minä kirjasin. No semmoista se joskus. Vähän jos innostuu. Eikö se eikö tämä saari ei ookas? Se Elä pappa. Jala. Minä vaan vituttaa kun täällä on sotkettu näin vitusti. Niin. Yllättääkö se vittu jos saa vielä tällä maratoneilla tällä sotkettu? Tämä hässäkkä mä lähinnä vituttaa tässä minun nenä ees. Ei mikään muu oikeesti. Ja sitten tuolla oli Rosis. Mä sanoin, että heittäkää roskat sinne. Etkä sanonut? Sanoin. Mä... Missä vaiheessa sanoin? Heitti... Sanoin. Ei minä ja sitten mä sanoin, että heittäkää ne pizzalaatikot sinne. Eikö me kerätään ne kassa ja heitetään sitten. Sinä itse sanoit. Lähinnä sen takia, koska mulla oli sitä yhtä pizzaa jäljellä siinä. Mä sanoin, kun tultiin. Mutta ei se haittu. En jaksa vinko. Hyvä. Mä en silti. Ai niin. Nyt kuulee, että täällä on Aksu tullut takaisin, kun rupeaa kuulua tuonne vinkuminen. Mitä? Ei minä. Kuka tältä piti tappoo? Ei pitänyt kuin yks pitää. Se on tämä, elää vittu ajaa. Se on tämä, mikä pitää tätä rohjelmaa. Terveellä kotiin nukkuu. Mene. Kato. Vittu, että oli hyvin ammuttu. Ihan oikeesti, jotka... Kato! Aijaa! Siis tuo oli muuten paras laukas, mitä ikinä tässä pelissä. Nyt ajatin tepäille, kun tum. Mutta eihän se kyllä oo. Tosiaan vittu hyvä, mulla oli privaan tullut toki. Hekes! Kiitos, toi oli upee. Mulla oli pakko savettaa toi oli oikeesti niin hyvä. Ai oli pakko savettaa. Pakko. Voi vittu sun kanssas, ole hiljaa apina. Minä oon ihan samaa mieltä. Okei, sitten kun mä saan ruokaa, niin mä lupaan olla hiljaa. Sulle ei oo kukaan AP tekemässä ruokaa. Koko päivä. Miks teillä on sulla tissejä? Mitä tissejä? Sillä on pehmo perjantai. Ai. Neuvonvarvo. Ammattilaiskärki. Mitähän lääkkeitä tällä syödään? Mitä? No siis ehkä ongelma on se, että en oo saanut tämän päivän lääkkeitä. Ja nyt ripuli on valloilla. Ripuli on märkää kakkaa. Märkää kakkaa ripulia. Me itseasiassa oikeesti niin lähtee ihan pelkästään tätä AP-juonon takia nukkumaan. Nukkumaan. Juontomaan. Jos ei kiinnosta juontoa, voi lähteä vittuun. Kiitos Henkka näistä sanoista. Siis miten paljon tuo ululu kestää? Ehkä sillä on vittu jano. Joo, kyllä jätkät vaan astuu tuolla noista ikkunasta, siellä muut hittää.
Joo, mä alkaa pikkusen mennä niinku jännittyväks mä tilanne tässä. Meillä on niinku täällä ainakin noin 250,000 mölliä ja meillä ei niinku yhtään panoksi. Hei, mutta täällä on, täällä ylhäällä missä nämä tikkat on, niin täällä on se Magnum Loll. Minä haen sen. Magnum, niin. Saanko minä sen? Jaa, teloo.